Moikka! Meillä olisi nyt pikkukissujen punnituspäivä. Eli ne on nyt 4 viikkosia, kuukauden vanhoja. Mutta kun täällä ei ole ketään enää laatikossa. Kaikki menee täällä jossakin. Täällä jossakin myö mennään. Tää nyt vähän sitten etsimistä, että löytyy kaikki, kun täällä on vielä tää sekameteli. Tää ei ole vielä laitettu tätä huonetta järjestykseen. Ja täällä on niin kovat seikkailut, että huh. Nää lähti perjantaina. Elikkä reilun 3 viikon ikäisenä, viime viikon perjantaina. 3 viikkoa ja muutama päivä päälle ikää, niin lähti tuosta laatikosta. Katsotaan video. Nyt äkkiä kamera täplis tuli laidan yli. Täplis tuli laidan yli. Oi hyvänen aika. Mihin sä oot lähdössä? Voi ei. En pitää laittaa ovi kiinni, että sä lähdet mihinkään kauas. Nyt ovi kiinni niin, ettei nyt vaan lähde täplis mihinkään ukka. Voi ei. Tuleeko sieltä jo kattoo? Veikka kattoo sieltä, että minä ja haluan tulla. Siellä menee. Voi tulehan täplis takaisin. No Miina ottaa nutusta kiinni ja tuo takaisin. Tuotko? Et ottanut sentään nutusta kiinni. Yöllä menee. No niin. Minä tiesin, että se on täplis, joka se lähtee ensimmäisenä. Niin. No nyt tulee jo sieltä pikkuhartu. Pikku Arttu on toisena niin. Hui kauhia, nyt alkaa kuulkaa meno. Nyt alkaa rallatukset, kun ne lähti tuolta. Noni, joo. Noni, täplis on siinä niin. Miina, no niin. Sieltä Mäyri. No nyt lähtee Mäyris. Mäyris, no niin, kun täällä on jo kaverit, niin minä ja. Sieltä tulee laidan ylittää. Tule, eikö? Tule. Kun jää mahasta kiinni, onneton. No tulis, mutta kun meinaa mahasta jäädä kiinni. No niin, noin tuli silleen. Samalla lailla ne tuli ne. Ja nyt sinne ei jäänyt kuin pikkinen enää. Voi ei, se nukkuu tossa kulmassa. No niin, oi. Oi hurjaa. Voi hurjani. No niin. Reilun 3 viikkoa, niin. Sitten sieltä lähettiin. Sitten lähettiin. Tuleeko hätä pikkiselle? No se nukkuu siinä vielä. No niin, Mäyrishän se siinä. No se on Mäyris, niin. On. Kyllä tel nyt on jännää. No niin. Miinakin katsoi, että nyt ne lähti. Pitäis vissiin tissille. Täplis menee täällä, niin.
Siellä menee kärpäät. Nyt koko kööris täällä kömpi. Pikkinen kisinä niin oli jo päässyt sieltä boksista. Niin. Voi hurja. Muut oli tuolla laatikossa, mutta Pikkinen oli tuossa, no tuossa kohtaa suurin piirtein, missä se nyt on. Ja mä tulin tähän näin ja Miina tuli, niin sitten kömpi muut tuolta laatikosta tänne tassuttelemaan. Ui, kun Miina kellahtaa siihen. No niin. Siitä se maailmanvalloitus nyt teitillä alkaa. Hyvä, että Pikkinenkin jo sieltä. Ei jää jälkeen siinäkään asiassa sitten. Musta. Nyt siis sen jälkeen, kun ne lähti tuolta laatikosta, niin tietysti pikkuhiljaa niin kuin ovatten laajentaneet reviiriä, missä liikkuvatten aluksi ihan vaan varovasti tässä ja heti kohta takaisin sitten sinne laatikkoon takaisin. Mutta nyt ne ei enää siellä pysy oikeastaan yhtä, että välillä joku siellä käy nukkumassa, mutta eipä ne juuri muuten siellä viihdy. Eli ne on nyt hakenut nukkumapaikkansakin täältä jostain muualta. Esimerkiksi tuolla kulmassa. Tuon nyrkkeilysäkin ja seinän vieressä tuolla on yksi suosikkipaikka nukkua. En tiedä miksi. Siellä on mäyristouhua just nyt. No, nyt sen jälkeen kun nämä lähti tuolta pesästään, niin pikkasen jo maistellut muonaa, lihapullaa, ihan pikkasen, mutta kuitenkin täplis ja tämä pikkuarttu, ne on ainakin maistellut. Pikkuarttu ehkä vähän enemmänkin vielä. No niin, joku se täplis siellä pistelee lihapullaa. Täplis jo lihapullaa. No niin, oi ku reipas tyttö. Muut ei oo vielä. Täplis on jo siellä lihapullallani. Hyvä. No niin, jos pikkuarttukin ymmärtää lihapullan päälle. Oi ei ku Miina syö kaikki nyt. Pikkuarttukin söis lihapullaa jo. Noin. Seisoo vaan siellä lautasella. Ota lihapullaa. Hyvä poika. Täplis ja pikkuarttu niin jo lihapullaa. Sitten täällä käydään tutustumassa myös hiekkalaatikkoon. Kolli seisoo siellä lautasella. Oi ei, nyt on kyllä käpälätkin ihan sossis tämän jälkeen. Ehkä se mäyris on menossa. Se tapahtui eilen,
Ja eilenä tapahtui myös se, että kun mulla on noi potat, tuolla noin siniset, missä on tota kissahiekkaa, niin nyt olen nähnyt, että kaikki ovat käyneet jo siellä potalla tekemässä pissata. Eihän niiltä taida vielä muuta kuin pissaa tulla, että ei ne vielä kakkaa mun käsittääkseni. Sitten kun ne alkaa tuot kiinteitä syömään, niin sitten alkaa kakkaakin tulee. Ja siitäkin on video, kun nähdään siellä potalla. Tää pylis pyllistää jo, niin harjoitellaan jo hirveästi poton käyttöä. Niin. Tää harjoitellaan poton käyttöä. Täplis on ihan sen oloinen, että se niinku on jo vääntämässä sillä ja vaan nyt saisi sen pyllyn. No nyt kaveri voi, ei kaveri tulee säälään. Elähän nyt me kato kun täplis pyllistää. Elä me sinä nyt sinne kun täplis pyllistää. Niin täplis osaa tehdä jo potalle. Hyvä tyttö. Tuleeko se pikkuhattukin? Pikkuhattukin jo tulee siihen potolle. Nyt täplis niinku kyllä jo on hoksannut ton, että siihen väännetään. Tuossa niin jo nyt sitten niin täplis ja toi pikkuharttu, niin ne on jo vähän maistellut evästä tosta. Mutta kun Miina meinaa ottaa sitä kaikki, niin kukaan muu kerkee mitään. Hienosti. Nyt Mäyris. Nyt on Mäyris potalla. Mäyriskin osaa käyttää jo pot. No hyvä tyttö. No niin. Sieltä tulee täplis. Täpliksellä on jo vauhtia, niin. Sisko on potal pyllistämässä. Niin. Eli ihan hurjan paljon on nyt tässä viime päivinä tapahtunut. Siis näitten tässä kehityksessä. Ja toi on aina ensimmäisenä toi täplis, jos jotain niin kuin tapahtuu. Se on täplis, joka ekana sitten. Elikkä tämä. Sitten on melkein tää pikkuarttu on sitten toisena. Sitten kaikki muu, noi tulee sitten aina niin kuin vähän sitten perässä vasta noi. Nuorimmat. Et silleen aika jännää. Mut nyt niin tää punnitushommeli niin ois taas tarkoitus tehdä. Aika hyvin Miina on mun mielestä vielä niitä ruokkinnut. En ole ainakaan huomannut mitään sellaista, että se olisi niin kuin vielä yhtään niitä vierottamassa. Mutta nyt niin ei ne niin kuin koko aikaa nää ei ole pyrkimässä tonne tissille, että Miina saa olla ihan rauhassa. Että on niillä on ne tietyt kellonajat vissiin, milloin se sitten niitä ruokkii. Ja hyvin siltä sitten tulee sitä maitoa, koska tosiaan niin ei ne ole sinne koko aikaa pyrkimässä. Mutta tehdäänpäs tätä punnitusta nyt tässä sitten seuraavaksi. Mielenkiintoista
nähdä, että minkä verran nyt on ollut tuota viikkokasvua. Totta, mä vähän luulen, että nyt kun ne on tuota lähtenyt liikenteeseen, niin se ei ehkä välttämättä sitten enää niin paljon olekaan, että onko ne alkanut jo kuluttamaan sitten vähän enemmän. Katsotaanpa, koska se meille selviää. Kun nyt vaan sitten löydetään, että mihin se kaverit meni. Elikkä tehdään taas tässä järjestyksessä, missä nämä oli syntynyt. Elikkä täplis ekana. Menepä sinne. Ja 535 laitetaan. 535 on yli 100 grammaa, koska oli tota viimeksi niin 415 painon. Sitten pikkuarttu. Pikkuarttu on ollut tähän asti aina painavin. Eli tämä kollipoika. 580. No, sinähän jo osaat tulla pois sieltä. 580 on yli 100 grammaa, kun 453 painannut viimeksi. Nyt Mäyris. Mistä me löydetään Mäyris? Nyt on Mäyris jossain hukassa. Sinä et oo Mäyris. Missä on Mäyris? Voi ei. Löytyi toi pikkunen löyty, mutta Mäyristä ei löydy. Mihin on mennyt Mäyris? Kun se täällä. Ei pikkuarttu säkeltää omiaan. Pikkuarttu säkeltää omiaan. No voi hyvänen aika. Toi on se pikkisin. Toi ei oo pikkuarttu. Tää toi. Mäyris nukkuu. No niin, Mäyris. Oot nukkumassa. Voi ei. Voi ei. Olihan. Just kun selitin, että ei täällä laatikossa ole koskaan ketään muuta kuin nukkumassa, niin tänne oli Mäyris mennyt nukkumaan. Herätetäänkö me sinut nyt kuitenkin? Mä pitäis punnita. Voi. Nyt meni Mäyriksen. Ihan tuota. Valitettavasti. Menehän sinne. 536. Silläkin tulee yli 100 grammaa. 105. No niin. Menepä se. Nyt se hukku sitten jo taas se pikkunen. Mihin se nyt meni? Äkkiä ne kerkee. Mihin meni pikkinen? Ai, meni potalle. Voi ei. Pikkuartun kanssa ollaan potalla. Ootteko te vaan leikkimässä siellä? Pikkuarttu meinaa vissiin vääntää läjät. Se on ihan sellaista kynsimistä, mutta nyt taitaa olla kyllä tällä kaverilla, niin vaan leikit. Leikit oli sulla nyt vaan siellä. Meneä sinne. Meneä sinne.
paljon, jos Mikkanen painaa? 530. No tulee sillekin yli nyt 100 grammaa tulee. Kun se oli 403 viikko sitten. Noni. Noin. Menehän täällä. No niin, nyt te näette tälläkin videolla, kun pikku Arttu siellä vääntää pissit. Niin. Joo. No nyt taisi tulla pissi, niin menepä sinä nyt sinne sitten, ja jos sulla oli hätä. Nyt tuosta potalta, niin tota hiekkaa sitten tänne lattialle tulee. Kyllä ne sitten levittää tassuissa. Siellä on vissiin mukava leikkiäkin. Voi ei. Joniin. Täältä tulee Mäyris, kun me herätettiin nyt Mäyris. Niin. Voi ei, se oli nyt vähän pakkorakonen. Niin. Muutto oli ihan leikit ja sinä vaan nukuit vielä. Niin. Ja täplis. Moi ei, meidän täplis, niin. Täplis on niin reipas tyttö. On, se on ihan urja reipas. Niin. Se on aina ensimmäisenä tekemässä kaikki uudet jutut. Niin. On. Täplis hakeutuu ihan syliin, kun se tulee, tai kun tähän tulee. Niin se on monesti niin kuin, että se haluaa. Niin. Voi, että sinä oot sulonen. Ihan ihanaa. Määriksi on siellä touhut ja noi pelaa tuolla potolla. Mut siis... Joo. Mulla on nyt tässä nämä punnitustulokset, niin toi oli 536, kun toi oli. Niin tota, pikku Arttu on painavin koko ajan 580, mut sit nää on ihan niinku 536 Mäyris, 535 ja 530. Tosi samanpainoisia. Noniin. Miinalla ei ole paljon enää hoivaamista, niin kun ne ei tarvitse enää pissittääkään, kun ne käy itse siellä potolla. Niin. Niin, ja taas Mäyris, toi täplis tulee siihen, niin että syliikö minä pääsisi. Minne sinä vedet? Hassukissa. Meni tunnelista. Noi temua tuolla keskenään. Menekö sinäkin sinne niiden kavereiden kanssa? Voi että. On ne kyllä niin ihania. Olette te niin ihania. Ne on ihan innoissaan täällä menevät. Ei ole joka paikka, mihin ne nyt vaan pääsee. Siellä pitää. Voi että mun pitää katsoa, ettei täällä nyt vaan ole mitään vaaran paikkaa sitten. Että mies johkui niin kuin jumiin. Pureeni valtavasti niin. Täplis sitä Artun takakintusta niin. Kyllä ne vahvistuu ihan valtavasti, kun ne pääsee täällä. Niillä on kaikenlaisia paikkoja, mihin ne yrittää mennä. Ja sitten kun ne kisailee keskenään.
Mutta nyt mun olisi jo tarkoitus saada tänne tätä järjestystä ja sitten tuoda näitten se niitä lelujuttuja, sitä putkihässäkkää ja sun muita, sitä lankkua, missä ne voi sitten kynsiä terotella ja näin. Mutta mä oon siis tosi tosi tyytyväinen, että ne on nyt ton pottahomman oppinut ja että vähän jo alkaa niinku muutakin kuin tissiä, niin toi syömishomma. Helpottaa Miinaa ihan valtavasti, jos ne alkaa, tai kun ne alkaa syömään muutakin. Miina on onneksi syönyt itse tosi hyvin, että se ei ole ihan hirveästi niin kuin päässyt laihtumaan. Kyllä siellä varmaan koville ottaa, ettei helppo. No niin, pikkinen. No mä äyrisin. Niin. Missä on mäyrisin? Mäyrisin jonnekin taas menee. Siellä kuikkii mäyrisin. Tulee takaisin tuolta samaan reittiä, mitä meni. Noin paini. Pistäkää nyt vaan sille kollille kampoihin. Niin pistäkää. Noin. Terha koita ottani. Siellä mennään eikä meinata niin. Onko mukava, kun sitä hiekkaa on nyt vähän joka paikassa, niin kyllä otta levittänyt. Mut viikon päästä sitten taas näitä punnitushommia. Katsotaan nyt tuleeko tässä välillä sitten jotakin se video, mutta ainakin sitten viikon päästä taas punnitaan.